Moikka kaikki. Tervetuloa mun kanavalle. Tänään niin kuin näette, niin mä kuvaan teille mustaa smokey eyen, jossa on yksi mustaa glitteriä. Ja jos tykkäätte videosta, niin näyttäkää peukkuu. Jos haluatte nähdä lisää mun videoita, niin ruvetkaa tilaajiksi. Ja jos teillä on jotain ehdotuksia, niin laittakaa kommenttia. Ja ei muuta, mennään laittamaan meikkiä nauhaan. No niin, päästään meikkailemaan ja niin kuin tuosta alusta näette, niin mä teen tänään mustan smokey eyen tuolla on yksi mustalla glitterillä. Ja mä käytän tänään tätä Viva La Divan Inked Eyeshadows palettia mustaan. Tuohon, se on Control ja sitten mä käytän tota Technicin Matcha Eyeshadows Shadow palettiin smokea ja tässä on niinku harmaita. Mä oon tehnyt tästä kokonaisen videon tästä paletista. Ja mä oon tehnyt kulmat valmiiksi. Tänään mä käytin hiuskeeliä taas kulmiin ja sitten ihan pikkasen tyhjiin kohtiin tämän Max Factorin Brow Shaperin sävyssä Deep Brown. Ja sitten mä oon primannut valmiiksi. Silmiin mä käytin Beauty Act Ready Set Eyeshadow Primeri. Ja sitten naamaa mä käytin Smashboxin Photo Finish Moisturizing Primeri. Ja sitten tuohon ihohuokosin Smashboxin Minimize Pores Primeri. Ja aloitetaan mustalla. Mä käytän siihen tämmöistä Morphen sivellintä. Tässä ei ole nimeä, tämä on siitä Eye Obsessed setistä, mutta tämä on tämmöinen vähän niin kuin litteä. Ja sitten aletaan vaan laittaa sitä mustaa tänne liikkuvalle luomelle. Ei kauheasti tuon luomi vaan yläpuolelle, koska muuten sit meikistä tulee tosi iso. Ja me ei haluta sitä nyt niin kuin taivaaseen asti. Ja tää on sitä mustaa tuosta Viva La Divan paletista. Sitten mä otan tämän Technicin paletin. Ja mä otan tästä tätä tumminta harmaata. Ja mä otan sitten tämmöseen Morphen siveltimeen. Tää on M139. Joo. Ja sitten ruvetaan häivyttää. Sitten mä otan tämmöisen selakseen siveltimen. Tämmönen aika pieni. Ja sitten mä otan tota sävyä. Me siistetään sitten taas toi ulkoreuna, kun tehdään pohja. Mä otan seuraavan Morphen siveltimen. Tää on M330. Otetaan tuota sävyä. Tää parvekkeovi on muuten auki. Sieltä kuuluu varmaan noin variksen rahkumiset. Sitten mä otan täältä Morphen siveltimen, missä ei ole mitään. Tää on kans siitä Eye Obsessed setistä. Ja sitten mä otan vielä tämmösen Morphen siveltimen. Tää on... Hetkinen, käytinkö mä tätä jo? No, otetaan tää
Tää on M506. Ja sit mä otan täältä tätä ihan vaaleet sävyä, joka on melkein valkoinen. Se on tämmönen niinku, vähän niinku luonnon valkoinen. Ihan tumminta otan tähän Morpheen siveltimen. En sitä mustaa vaan tästä Tekniikin paletista, kun toi nyt jotenkin jäi. Ja sit mä otan sitä mustaa vielä ja vahvistan näitä luomia. No ja tosissaan tämä putsaan täältä sit, kun mä teen pohja. Antaa selakseen sivellintä. Ja sit käy vähän tota. Ja sit mä otan vielä tää pieni Morpheen sivellintä, joka oli M506 ja sitä vaaleinta. Tää on tämmöstä edes taas menemistä, et saa semmosen kuin haluaa. Tää näyttää aika pelottavalta tää silmä, mutta mä tosissaan korjaan sen, kun mä teen pohjan. Näyttää aika hyvin häivetty. Ja sitten glitterliimaa. Käytän Makeup Revolutionin glitter gluuta. Ja glitterinä mä käytän tänään glittershop.fi cosmetic glitteri. Tää on Onyx Black. Tämmönen. Niin, eli tätä glitterliimaa tämmösen peilin käteen. Me yritetään kevyesti taputella sitä, ettei oteta kauheasti luomiväriä pois. Noin. Ja sit mä otan sormella tätä glitteriä. Kuulette jotain omituisia ääniä, niin ne kuuluu yläkerrasta. Sitten mä putsaan taas nuo glitterit, mitä on varissut tonne poskille ja muualle, niin teipillä. Kävin laittaa eyelineria ja sitä nyt ei tietenkään näy, mutta mä laitoin sitä sen takia, että ripset tarttuu sitten paremmin. Ja sitten mä teen pohjaa. Ja mä käytän tänään tätä Colourpopin Pretty Fresh Foundationin sävyssä 85N.
Mä peitän vaan, että mä käytän tänään tätä Beauty Act Luminous Complexion Concealeria sävyssä 03C. Ja sit mulla on tämmönen Pirkan minisieni. Nyt saadaan vedettyä tää reuna tolleen. Ja sitten taustalta kuuluu varmaan näppäimistä ja hiiriä, niin se on mun miesystävä siellä pelaamassa. Noin, sitten silmäaluset. Mä teen sinne vähän niin kuin samantyyppisen, mutta mä en käytä ihan mustaa. Mustaa sitten. Tarviin ihan pienen siveltimen. Tää on tämmönen eyeliner sivellin taas selakseen setistä. Mä otan tätä toiseksi tumminta tästä paletista. Olkaa varovaisia sit kun teette tätä, koska tai jos teette, koska tässä tekniikin paletissa ainakin on vähän falloutti, vähän varisee. Mä otan tämän Morphen siveltimen. Oi, nyt se hyppäs. Morphen siveltimen M506. Putsaan sitä ja se sienee. Ja sit mä otan tota sävyä. Ja sitten kauhean, nyt ei pysy mikään kädessä. Sit mä vähän niinku häivytän sitä terveydeksi. Noin. Ja sitten mä laitan vielä mustaa eyelineria tonne sisäluomeen. Jos mä löydän mun mustan eyelinerin. Hetkonen. Joo, eli mustaa eyelineria tonne sisäsilmäluomeen. Ja tää on siitä setistä, minkä mä oon tilannut Amazonista. Tää on Davixen ja tää on sävyssä 1. Tämmönen normimusta. Jatketaan kontourilla ja tänään mä käytän LA Girlin Pro Contour Powderia sävyssä Fair. Ja tämmöstä Makeup Academyn Professional F6, tämmönen 15 leikattu sivellin. Ja en mitään hirveä voimakasta kontouria tee. Ja toi puoli muistakaa näyttää erilaiselta, koska siellä on parvekkeen ovi ja ikkuna. Tulee silmään jotain. Sitten bronzerina mä käytän Benefitin Hula. Ja tämmöstä isoa sivellintä on Flyerin 105 All Around Powder Brush.
alakerrasta yritetään tulla lattiasta läpi. Sitten poskipunana Makeup Revolutionin Blush Reloaded. Tää on Coral Dream. Ja Essence Blush Brush. Joo. Ja sitten highlighterina Wet n Wildin Highlighter Powder Blossom Glow. Ja mun selaksen sipellin taas. Tää on aika pigmenttistä, että täytyy olla vähän varovainen. Ei onnistunut. No, meikkivaide sivelin pelastaa taas. Niin, ja puuterina tänään taas Anastasia Beverly Hills Setting Powder. Ja Beauty Acting All Over Powder Brush. Setting Spray Revolutionin Hyaluronic Fix. Ja sitten Revolutionin Fix and Glow. Tää on kohta käytetty, mä rakastan tätä. Tää ei vaan toimi ton Beauty Actin meikkivoiteen kanssa, se erottaa sen. Noin. Sitten mä käyn laittaa ripset ja mietin, että mitä mä teen huulille. Noin, nyt on ripset laitettu. Mä käytin tänään Catrice Cosmeticsin ripsiä. Tää on Limited Edition C03. Sensual Velvet on nää ripset. Nämmöset aika isot, koska mulla on iso meikkikin. Ja huuliin mä ajatellut muuta kuin tämmöstä huulikiltoa. Tää on kans Cubicsen Supershine Lip Gloss sävyssä 8. Tää on tämmönen hyvin hento vaaleanpunainen, jos on glitteriä seassa. Ja nää Cubicsen huulikiilot on ihan älyttömän paksui. Mut nää ei oo silleen tahmeita eikä niistä jää semmosia nauhoja. No, sit mä käyn laittaa vielä korvikset ja tuun näyttää teille lopullisen luukin. No niin, tässä olisi valmis luukki. Mä käyn tuolla pihalla vielä kuvaamassa luonnonvalossa, miltä se näyttää. Ja ei muuta. No niin, mä oon nyt täällä parvekkeella kuvaamassa tää luukki luonnonvalossa ja lasit päässä. En voi kauhean syvälle työntää laseja, koska nämä ripset on niin älyttömän isot. Jos kuuluu meteliä, niin kello on aika paljon jo, että täällä on ihmisiä liikkeellä. Täältä tää siis näyttää luonnonvalossa. Otetaan lasit pois. Ilman laseja. Ja vähän miltä nämä silmät näyttää läheltä luonnonvalossa. Noin. Jos tykkäätte videosta, niin näyttäkää ihmeessä peukkuu. Jos haluatte nähdä lisää mun videoita, niin subscribatkaa. Ja jos teillä on ehdotuksia, niin laittakaa kommenttikenttään. Ei muuta. Moi moi!